Tervetuloa jälleen kerran perjantaina mukaan Politiikkaa Poutalan perspektiivistä ohjelman pariin. Ja niin kuin näette, niin tänään mulla on arvoisa vieras. Tervetuloa mukaan, Maria. Kiitoksia, Mika. Tälleen näin siis ihan teititellään, tai siis sinutellaan. Sinutellaan. Muutaman vuoden tunnettu jo tuolta Espoon kaupunginvaltuustosta, eli Maria Guzenina. Sanoisin, miten kauan sä oot ollut tässä talossa? Nyt viides kausi alkaa. Aika pitkään. Eli aika pitkään. Eli kokemusta tänään on tarjolla. Tänään keskustellaan vähän tuosta Suomen ja Viron välisestä kaasuputkesta, Hamasin ja Israelin tilanteesta ja sitten vähän tuosta budjettikirjasta, mikä meillä on ollut käsittelyssä tällä viikolla. Se on se paksu keltainen kirja, vajaa 1000 sivua ja siitä ollaan sitten tämä viikko keskusteltu. Mutta mennään ihan aluksi tosiaan vähän tähän niin Suomen ja Viron välisen putken rikkoutumistilanteeseen. Minkälainen ajatus sulla heräs, kun sä kuulit tästä viikonloppuna tai alkuviikosta? Ensimmäinen reaktio oli, että ei taas. Koska nyt tulee niin paljon erilaisia tämmöisiä niin kuin rikkovia yhteiskuntarauhaa, säröttäviä, niin kuin epävarmuutta lisääviä erilaisia tapahtumia. Ja aina kun tulee joku uusi juttu, niin se ensimmäinen reaktio on, että mitä tästä seuraa, mikä on se jatko. Ja sitten tulee vähän semmoinen, niin kuin, että kädet ristiin, että toivottavasti tästä ei seuraa mitään, koska tämmöiset niin kuin pienet incidentit, maailmanhistoria osoittanut, niin ne saattaa eskaloitua hyvinkin isoiksi tapahtumiksi, joita ei sitten enää pysty pysäyttämään. Ja ensimmäisenä mä tietenkin aina ajattelen kansanedustajana, että okei, että millä tavalla meidän on hyvä reagoida, millä tavalla meidän on hyvä varautua ja olemmeko me jo varautuneet riittävästi, että tälle meidän niin kuin yhteiskunnalle ja ihmisille ei tapahdu mitään sellaista, mikä sitten vaikkapa kun korona oli, kun me jouduttiin tekemään sulkuja, niin jälkikäteen arvioiden sitten pohditaan, että oliko ylimitoitettu ja mitkä ne seuraukset on ollut. Että kyllä tämä, kun on pitkään ollut täällä talossa, niin se perspektiivi kyllä tulee aika vahvaksi itsellä, ainakin se velvollisuus siihen, että ei pidä koskaan tehdä äkkipikaisia ja äkkivääriä päätöksiä, vaan aina pitäisi pohtia pidemmälle, että jos nyt tehdään jotain, niin mitä siitä seuraa. Ja kun tämä kaasuputkiuutinen tuli, niin mun ensimmäinen oli, että okei, toivottavasti ei mitään sellaista, mikä tulee eskaloimaan tätä nykyistä maailmanpoliittista tilannetta huonommaksi. Ja sitten mä ajattelin, että nyt pitää hetki odottaa, pitää malttaa katsoa, että savu pikkasen hälvenee, että mitä sieltä löytyy. Ja tämä mun mielestä nimenomaan niin kuin toiminut aika hyvin tässä tilanteessa, koska jotenkin mun semmoinen niin kuin gut reaction oli se, että hei, nyt pitää löytää syyllinen ja syyttää, vähän niin kuin katsoa heti. Ja aluksi puhuttiin räjähdyksestä ja kaikesta, ja nythän on vähän päädytty siihen, että ei todennäköisesti mitään räjähdyksiä ole tapahtunutkaan. Että todennäköisesti ehkä jonkun laivan ankkuri on tämän tehnyt, ja nyt itse asiassa tänä aamuna kuulin uutisen, että satelliittien perusteella siellä on ainoastaan yksi tämmöinen isompi venäläinen öljytankkeri, mikä on ollut sillä alueella ja mahdollisesti sitten tavallaan niin kuin aiheuttanut tämän, mutta edelleenkään ei ole lähdetty syyttelemään mitään. Ja nyt tavallaan nimenomaan tämän sun puheenvuoron jälkeen ja sen mitä itsekin tässä pohtinut, niin se on aika hyvä asia. Ja varsinkin kun maailmalla tällä hetkellä tapahtuu tosi paljon, ettei lähdetä tekemään semmoisia niin kuin äkkipäätöksiä ja sitten joudutaan mahdollisesti tavallaan niin kuin perääntymään niistä. Joo, tämä on, kun katsotaan vaikka tuota koronakriisiä ja sen ensimmäisiä päätöksiä, siihen liittyviä ensimmäisiä päätöksiä täällä eduskunnassa, niin jälkiviisaus on tietenkin aina jälkiviisautta, mutta kyllä mä olisin ehkä muutaman asian eri tavalla silloin hoitanut. Joo, jälkeenpäin on aina aika paljon helpompi niitä arvioida. Mutta edelleenkään ei ole siis selvinnyt se, että onko nyt tahallista tihutyötä ja voi olla myös, että se on tahatonta. Eli tämä on nyt tietenkin selvityksessä. Mutta se, mikä tässä ehkä on mun mielestä isompi asia, on se, että nyt kun ollaan Naton jäsen, niin on ehkä oletettavissa ja odotettavissa, että jonkunlaista pientä tavallaan niin kuin härnäämistä koko ajan voi tapahtua. Ja sitä tapahtuu niin kuin eri tavalla niin kuin akseleilla. Ja tämä on tavallaan niin kuin yksi taas vähän ehkä uuden tyyppinen muoto, kun ollaan totuttu ehkä tämmöisiin niin kuin johonkin tietoturva- tai netissä tapahtuviin niin kuin häirintöihin, niin mitä sä ajattelet tästä näin, että minkälainen taktiikka on pyrkiä tavallaan niin kuin häirittää, vähän niin kuin horjuttamaan semmoista niin kuin uskoa semmoiseen vakauteen? No
kaikki tämmöiset tapahtumat, niin nehän aiheuttaa epävarmuutta ihmisissä. Ja kun me ollaan tänä päivänä niin riippuvaisia vaikkapa tietoliikenneyhteyksistä. Tässä insidenssissä esimerkiksi tämä kaasu nyt ei tässä ollut semmoinen, mikä ihmisillä niin kuin ensimmäisenä herätti semmoiset, että voi apua, meiltä loppuu kaasu, koska meillä on LNG, kaksi paikkaa, mistä saadaan kaasua, ja se ei kosketa niin kuin laajasti suomalaisia. Mutta sitten taas tietoliikenneyhteydet ja sitten tietoturva, ja laajemmin tämän meidän yhteiskunnan haavoittuvaisuus siitä, että mitä tapahtuu, jos meillä lamaannuttaisi, jos meidän tietoliikenneyhteydet yhtäkkiä ei toimisi laisinkaan. Se vaikuttaisi niin moneen asiaan ja se aiheuttaisi myöskin semmoisen haavoittuvaisuuden meidän yhteiskuntaa. Kyllä. Ehkä tämä oli nimenomaan semmoinen vähän niin kuin varoitus kautta pelästyminen siitä, että mitä jos jotain tämmöistä tapahtuu, että siis Suomen energian käytöstähän kaasu on aika pientä, siis reilusti alle 10%, ja ilmeisesti tämä tietoliikennekaapelikin oli nyt jonkunlainen varakaapeli, että siinä ei ollut semmoista, mutta nimenomaan se huoli, että hei, että mitä jos tämmöistä tapahtuu, ja tehdään tämä, ja viime vuosina on paljon puhuttu siitä semmoista omavarastakin, että pitäisi olla kotona joku oma vara tavallaan, että jos ei sähkö toimi, ei ole energiaa, ei ole vettä tai tämmöistä näin, ja mä itsekin huomaan sen, että mä rupean enemmän ajattelemaan, että hei, nyt mun pitäisi tehdä se, koska mulla ei ole semmoista kotona, eli kyllä se semmoinen mielialaan vaikuttaa kaikki tämmöinen tosi paljon. Mutta se ei ole huono asia, tiedätkö, mä olin just, kun sä sanoit hätävara, niin mulla oli oma ajatus juurikin tässä samassa asiassa, että semmoinen niin kuin maalaiskaupunkijärki, jossa ihmiset niin kuin tiedostaisi kuitenkin sen, että me ei voida elää viimeistä päivää koko aika, vaan semmoinen tasapaino elämässä muutenkin on ihan hyvä asia. Ja tämä vanha kunnon hätävara, niin sehän liittyy siihen. Mitä tahansa voi elämässä tapahtua. Mulle se hätävara tarkoittaa sitä, että mä käyn syksyisin marjastamassa ja sienestämässä. Mä täytän mun pakastimen. Jos tuolla käy niin kuin metsästysporukoita ja on niin kuin vaikkapa lihaa myynnissä, niin mä mielelläni otan sitä myöskin pakastimeen. Se ei ole edes niin kuin hätävara, vaan se on ikään kuin tällaista niin kuin järkevää taloudenpitoakin. Ja kun me eletään tämmöisiä vaikeita aikoja, niin herran jestas, tämä syksy on ollut antelias, mitä tulee metsän antimiin. Ja pohdin sitä, että miten meidän nuorten ihmisten pitäisi myöskin oppia käyttämään hyväksi tätä suomalaisen luonnon niin kuin runsauden sarvea. Kyllä. Sehän ei ole ainoastaan siis sitä, että sieltä saa melkein kuin kaupan hyllyltä ne sienet ja marjat, ja mahdollisesti jotain muuta, mutta se on myöskin siis kansanterveydellisesti valtavan tärkeä asia, että millä tavalla me liikutaan, millä tavalla me hyödynnetään tätä meidän ihanaa luontoa, millä tavalla me annetaan sen niin kuin puhdistaa meidän mieltä. Se on siis paitsi keho, niin mielenterveys, iso asia, ja tästä ei mun mielestä puhuta tarpeeksi. Viedäänkö esimerkiksi lapsia, koululaisia riittävästi luontoon, niin kuin ymmärtämään, ja miten kaupunkilapset, ymmärtääkö ne, että luonnossa on hyvä liikkua, vai syntyykö ennemmin semmoinen, että ei uskalla mennä, pelottaa mennä. Mä usein kuulen sitä, että mutta siellähän eksyy. No, eksyminen suomalaisissa metsissä, toki siellä voi eksyä, mutta nykyään kun kaikilla on kännykät, jos ne tietoliikenneyhteydet toimii, niin sieltä löytää kyllä erittäin hyvin Google Mapsilla pois. Kyllä. Ja mulla on jotenkin semmoinen niin kuin tuntuma, että nimenomaan ehkä niin kuin kaupunkiympäristössä se varautuminen on heikompaa. Kyllä. Että kuitenkin semmoinen ajatus, että hei, kaikki on tässä lähellä, mutta sitten maaseudulla niin mä jotenkin oletan ja ajattelen, että siellä ajatellaan tätä asiaa paljon enemmän, koska se on niin paljon lähempänä sitä arkielämää, että hei, että mä olen täällä vähän eristyksissä ja täällä ei välttämättä ole ensinnäkään kaikkia palveluita ja tänne tulee tasan yksi vaikka sähköverkko, jos sille käy jotain, ehkä semmoisia sähkökatkoja on ollutkin, jolloin tavallaan se on tullut siihen arkeen näkyviin. Joo, tässä kun oli myrskyt, niin todella monet taloudet joutuu olemaan ympäri Suomea ilman sähköä. Ja kaupunkiympäristössä sitä ei ehkä osaa edes sillä tavalla ajatella, että mitä se merkitsee, jos sulla on talo pellon laidalla ja sulta menee sähköt. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että sulta
sulla ei niin kuin kaivosta vesi nouse, koska sekin tarvitsee sen sähkön, että harvalla aggregaattejakaan tänä päivänä on, eikä ehkä osaa edes käyttää, mutta puilla lämmitetään edelleen todella paljon Suomessa, ja kun tässä oli tämä niin kuin energian hinnat aivan hirveissä lukemissa viime talvena, niin kyllä Suomessa mä uskon, että aika monet myöskin sitten pääkaupunkiseudulla ja suurten asutuskeskusten ympärillä, että jos oli varaavat takat, niin ryhtyivät käyttämään niin kuin tätäkin luonnon anninta, eli puuta. Ihan varmasti. Tämä on hauska keskustelu, kun tässä on selkeästi kaksi semmoista positiivista ihmistä, että tämmöisestä niin kuin traagisesta tapahtumasta, niin me heti etsitään sitä positiivisia asioita ja huomataan, että nyt varsinkin kaupunkilaisten pitää varautua paremmin. Ja se, mikä tässä on myös tietenkin nähty, on se, että kyllähän niin kuin suomalainen yhteiskunta ja virkamiehistö, niin siellähän varautuminen on todella hienolla tasolla. Kyllä. Joo, ja mun mielestä on upeata, miten meidän tasavallan presidentti Niinistö on myöskin nostanut näitä asioita esille. Joo, silloin koronakriisi, mutta myöskin Ukrainan kriisin kohdalla ja kaikkien muiden. Että Niinistö aina tulee sieltä semmoisella niin kuin vähän niin kuin isämaisella, tämmöisellä niin kuin lempeällä, mutta kuitenkin jämäkällä puheenvuorolla, jossa herättelee myöskin meidän kansakuntaa. Nyt kun presidentinvaalit on taas käsillä, niin täytyy sanoa, vaikka sosiaalidemokraatti olenkin, niin kuka tahansa sinne presidentiksi sitten nousee, niin olkoon siinä Niinistön tavassa olla presidentti, niin myöskin osviittaa tulevalle. Kyllä, siihen voin täysin yhtyä. No toinen asia, mikä on horjuttanut maailman tämmöistä niin kuin turvallisuutta ja rauhaa itse asiassa huomattavasti enemmän, kuin mitä tämä putkiasia, niin on tietenkin tämä Hamasin hyökkäys Israeliin ja sen aiheuttamat tavallaan niin kuin asiat. Ja mä ihan lyhyesti käyn läpi tavallaan, mitä tapahtui. Eli siis viikonloppuna tuhansia raketteja ammuttiin Hamasista, tai Hamas ampui niin Gaasasta Israeliin, ja samaan aikaan siellä sitten ajettiin tämmöisillä isoilla traktoreilla nämä raja-aidat alas, ja sitä kautta sitten meni autoja ja moottoripyöriä ja kuulemma jonkun verran ihan siis ilmassakin tämmöisen riippuliitimillä sotilaat sinne. Ja muun muassa tämmöisellä rauhan festareilla oli sitten siis tapettu satoja ihmisiä, ketkä oli siellä juhlimassa. Ja sydäntä särki, kun näki niitä kuvia. Mm. Ja yli 1000 on kuollut, ilmeisesti molemmin puolin on jo niin kuin yli 1000 ihmistä kuollut, ja tämähän on siis siviilithän tässä kärsii kaikkein eniten. Ja on hyvä ymmärtää, että nyt kun puhutaan Hamasista, joka hallitsee Gaasaa, niin kuitenkaan ei voi puhua missään nimessä niin kuin koko Palestinan väestöstä, vaan nyt puhutaan terroristijärjestö Hamasista, ketä on aiheuttanut tätä. Kyllä. Tämä tuli todella yllättäen, mutta isossa kuvassa se ei ole yllättävää, että Gaasa ja Israelin ja Hamasin ja Israelin välillä niin kuin kuohuu. Minkälainen reaktio sulla oli nyt tähän asiaan viikonloppuna, kun sä tästä kuulit? Koska raketteja on lennellyt aika usein, mutta tajusit sä heti, että nyt puhutaan jostain muusta? Joo, kyllä se iski niin kuin tajuntaan tosi voimakkaasti ja sydäntä kylmäs. Ja tämmöinen teko on täysin anteeksi antamaton, vaikka anteeksi pitäisi antaa, niin en mä itsestäni ainakaan löydä niin suurta ihmistä, että tilanteessa, jossa täysin viattomien kimppuun käydään ja käytetään tavallisia ihmisiä pelinappulana valtataisteluissa, niin se on täysin hyväksymätöntä. Semmoinen mulla itselläni usein, kun 54 vuoteen on jo ikä tullut ja nähnyt erinäisiä vaiheita, jotenkin elänyt sen niin kuin lapsuuden ydinsodan varjossa ja siellä on ollut Vietnamin sodan jälkimainingit ja Afganistan ja Irakin sota ja kaikki on tavallaan niin elävästi mielessä ja tämä koko Lähi-idän niin kuin tulehdusherkkyys, jota ei ole saatu mitenkään niin kuin todellisesti liennytettyä, vaan tuntuu, että se on semmoinen painekattila, jossa niin kuin josta vaan odotetaan, että koska tapahtuu jotain vielä kammottavampaa ja nyt jälleen tapahtui. Eikö tämä ihmiskunta opi? Miten voi olla, että meillä niin kun lennetään Marsiin, meillä luotaimet on saatu sinne laskeutumaan turvallisesti ja tiede kehittyy
ja kaikki edellytykset sille, että me pystyttäisiin rauhanomaisesti elämään tällä maapallolla, niin meillä on kaikki edellytykset siihen. Ja silti tätä tapahtuu edelleen. Ja tämä on mun mielestä käsittämätöntä, että jos me lähdetään vaikka niin kuin ajanlaskun alusta, että minkälaisia sotia ihmiskunta on joutunut kokemaan, ja edelleen. Sehän on kylmäävää, se on kammottavaa ja tekisi mieli huutaa, että miksi? Mikä teitä vaivaa, että kun nyt olisi niin kuin mahdollisuus, ihmisten elinikä on saatu pidennettyä ja ihmiset pystyvät niin kuin, saamaan niin kuin sellaisia niin kuin, saavutuksia aikaan, mistä meidän pitäisi kaikkien olla ylpeitä ja jakaa niitä tasaisesti ja pyrkiä ratkomaan esimerkiksi niitä ongelmia, jotka syntyy vaikkapa siitä, miten ihminen on aikaisemmin toiminut, jos me katsotaan, ja sitten millä tavalla väistämättä, vaikka meillä on kolkkia maapallolla, jossa ihmiset elää todella niukkuudessa. Ja nyt jos ajatellaan vaikka tätä Israel-Gaasa-kokonaisuutta, että miten niin kuin, rauhan avulla, kun Israelissakin tämä niin kuin, tavallaan on pyritty löytämään. Mä oon käynyt Israelissa, mä oon käynyt Jerusalemissa ja Tel Avivissa. Ja silloin, kun mä kävin Tel Avivissa, niin siitä on kylläkin jo niin kuin valtavasti aikaa, melkein 20 vuotta. Niin siellä oli silloin myöskin pommi-isku, joka oli ollut Tel Avivin aivan keskustassa, ja siinä oli niin ikään silloin menehty nuoria ihmisiä. Ja kuitenkin kaikki edellytykset olisi sille, että sielläkin löytyisi ratkaisu. Mutta se ei löydy. Kenen etussa on? Loppujen lopuksi ei ole kenenkään etu. Ja tämä on tämä tragedia. Kyllä. Ja ilmeisesti siis holokaustin jälkeen yhtenäkään yksittäisenä päivänä ei ole kuollut niin paljon juutalaisia kuin mitä tässä iskussa sitten tapahtui. Ja nythän tällä hetkellä Israel on ilmoittanut, että Gaasassa pitäisi evakuoida tätä eteläpuolta sinne pohjoiseen päin, eli todennäköisesti haikoittaa. Valtava evakuointi, sitten iskeä sinne. Mutta se on vähän erilaista toimintaa. Hamas ei hirveästi ilmoittanut, että hei, nyt me iskemme. Ja toisaalta puolelta sitten pyritään tekemään kuitenkin niin kuin siviilien pelastamiseksi, vaikka se ei tietenkään tule onnistumaan täydellisesti. Mutta että tämä asia on jotenkin niin kuin tosi järkyttävä. Mä näin eilen semmoisen videon, missä oltiin haastateltu palestinalaisia lapsia, todennäköisesti siis Gaasasta. Ja ne kertoi, että minkälaisia asioita heille opetetaan niin kuin koulussa. Ja siellä oli siis tavallaan näitä, että israelilaista pitää tappaa, että mä oon valmis niin kuin puukottamaan ja ajamaan heidän päälle, että mä haluan liittyä Isisiin, kun mä oon vanhempi ja kaikkea tämmöistä näin. Niin se on niin kuin tosi vaikea jotenkin ajatellakaan, että miten se rauha saadaan muodostettumaan, jos pieniä lapsiakin tavallaan niin kuin ajetaan siihen niin kuin vihaan nuoresta asti. Viholliskuvien luominen. Niin. Ja tämä on ollut kautta maailman historiaan se väline, jolla tavallisia ihmisiä on saatu myötämieliseksi väkivaltateoille, joita sitten jotkut muut on harjoittanut. Ja se, kun se kohdistetaan lapsiin, niin sehän on aivopesua. Kyllä. Sillä rikotaan näiden lasten niin kuin kyky empatiaan ja kyky myöskin arvioida objektiivisesti tilanteita. Kyllä. Ja myös nähty kuvia siitä, että miten Israelin lapsia on pidetty häkeissä nyt panttivankeina ja toisilta on katkaistu päät. Että se on semmoista niin kuin käytöstä, mitä jopa tuntuu, että niin kuin yleisesti edes sodassa ei käytetä. Että se jotenkin menee niin kuin semmoisen niin kuin ihmisyyden jotenkin niin kuin väärälle puolelle. Et nyt kun me ollaan nähty tässä nyt viime aikoina esimerkiksi Venäjän hyökkäystä Ukrainaan, jotenkin tuntuu, että sekään ei ole niin kuin brutaalimaista, raakalaismaista vaikka kuin mitä oli täällä. Kun no, katsotaan, mitä Butchassa vaikkapa tapahtui, minkälaisia teurastuksia siellä tapahtui, niin onhan sekin täysin siis kylmäävää, kammottavaa. Mutta tämä on niin itselle jotenkin tuntuu, että mulla on semmoinen niin kuin tunne, että mä en ole elänyt mun elämässä semmoista aikaa, missä sota olisi ollut näin vahvasti, niin kuin näin lähellä tavallaan niin kuin käsin kosketeltavissa. Ja jatkuvasti tulee niin kuin uusia tilanteita. Ja silti me ei saada lannistua. Silti meidän pitää niin kuin
olla itse se muutos, jonka haluamme maailmassa olevan. Me ei saada itse antautua sellaiselle vihalle, joka sokaisisi meidät. Meidän pitää silti, varsinkin nyt sinun ja minun asemassa, kun me ollaan täällä eduskunnassa kansaa edustamassa, niin meidän pitää pyrkiä kaikin voimin sitten omalla työllämme vaikuttamaan siihen, että edes jollain tasolla me saataisiin liennytettyä, laitettua niin kuin öljyä laineille sellaisiin tulehdusherkkiin tilanteisiin, joista sitten kumpuaa tämän tyyppinen niin kuin väkivalta ja silmitön raivo. Ja se on tosi vaikea tehtävä, koska osattomuushan synnyttää kapinaa, mutta ne tavalliset ihmiset, jotka kokee sen osattomuuden, niin heistä tehdään usein pelinappuloita, valtaa pitävien pelinappuloita. Kyllä. Ja niillä valtaa pitävillä on taas ihan eri agendat kuin sitten ehkä sillä lapsella, joka on koulussa opetettu katsomaan vihamielisesti jotakuta toista ja jakamaan meihin ja heihin tämän ihmiskunnan. Ja tämä on jotenkin sen takia me tarvitaan. Edelleen Suomi on ollut siis rauhanturvaajamaa perinteinen, erittäin hyvää työtä tehnyt, niin mun mielestä meidän pitää pitää yllä myös sitä, että minne tahansa maailmalla Suomi menee, niin Suomi pyrkii liennyttämään, Suomi Kyllä. pyrkii löytämään ratkaisuja. Just Martti niin. Ahtisaari teki aivan valtavan hyvää työtä tällä saralla, mutta jos me katsotaan, että mikä Balkanin tilanne esimerkiksi on, niin edelleen Serbia-Kosovo-tilanne ratkaisematon. Siellä ollaan niin räjähdysherkässä tilanteessa, että sielläkin voi leimahtaa minä hetkenä hyvänsä. Ja tämä on kammottavaa. No, mennään meidän viimeiseen aiheeseen, mikä on vähän positiivisempi mun kannalta. Vähän enemmän positiivinen kuin ehkä sun kannalta, kun tässä ollaan nyt opposition hallituspuolella. Mutta budjettikeskustelu on nyt ollut se asia tällä viikolla eduskunnassa. Ja salissa on ollut värikkäitä puheenvuoroja, ehkä hieman liiankin värikkäitä joissain asioissa, mutta kuitenkin nyt budjetista puhutaan, eli puhutaan 2024 budjetista. Ja budjettikirjassa on paljon hyvää ja on asioita, mitä kukaan ei haluaisi tehdä. Mutta ihan mielenkiintoista, että mitä sä teet, kun sä saat sen budjettikirjan käteen? Niin mitä sä rupeat sieltä katsomaan, koska mä niin kuin uutena kansanedustajana, niin mä katson vaan tätä, mä oon sille, että hetkinen, että jos mä ton lukin luen, niin mulla menee siihen puoli vuotta. Et mitä mä niin kuin teen siinä? Ja sit kun mä yritän jotain lukea, niin jostain momentilta poistetaan, mutta sit se onkin siirretty toiselle momentille ja sieltä lisätään. Ja mä en ymmärrä sitä kokonaisuutta, niin kuin, että se vaatii niin kuin taitoa. Mitä sä katot, kun sä sait sen käsiin? No silloin, kun mä olin ensimmäisen kauden kansanedustaja, niin mä oikeasti yritin lukea sitä budjettikirjaa. Ja sitten mulla oli semmoisia keltaisia postitlappuja siellä joka välissä, missä ikään kuin, että kiinnitä tähän huomiota. Me oltiin silloin oppositiopuolue. Sitten tulikin seuraava kausi ja sitten oltiin jo hallituspuolue. Nykyään mä teen niin, että mä luotan prosessiin. Tämä eduskunnan prosessihan on aivan briljantti. Eli tulee, käydään nämä keskustelut, se budjettikirja tulee, me käydään keskustelut salissa, substanssivaliokuntien jäsenet poimii sieltä omat asiansa. Mä oon itse perustuslakivaliokunnassa ja suuressa valiokunnassa, ja mä tiedän, että ne kaikkein vaikeimmat lait, joissa esimerkiksi yhdenvertaisuutta punnitaan, joudutaan punnitsemaan, ne tulee perustuslakivaliokuntaan. Ja nyt siellä on kohtuullisen paljon sellaisia heikennyksiä esimerkiksi sosiaaliturvaan, jotka täytyy perustuslakivaliokunnassa käsitellä. Ja mä luotan siihen, että siinä vaiheessa, kun se tulee perustuslakivaliokuntaan ja me kuullaan niitä asiantuntijoita, niin se tavallaan se mun työni alkaa siellä. Sen takia mä en ole tässä budjetin lähetekeskustelussa kovin montaa puheenvuoroa pitänyt. Mä oon nostanut sieltä oikeastaan esille sellaisia asioita, joissa mä niin kun ajattelen, että hallitus voisi vielä kääntää kelkkansa. Vaikkapa TV- ja elokuva-alan tämä AV-tuotantotuki, jolla on tuotu Suomeen ulkomaisia TV- ja elokuva-alan tuotantoja, mutta ne on työllistänyt sitten Suomessa suomalaisia alan tekijöitä ja sitten koko sitä ekosysteemiä, joka tarkoittaa cateringin, hotelli, kaikki se, mitä tapahtuu jollain paikkakunnalla, kun sinne tulee noin 50-henkinen elokuvaproduktio vierailemaan. Se tarkoittaa paljon rahaa ja tähän mennessä tämä AV-tuki on tuonut vuodesta 2017 300 miljoonaa euroa Suomeen.
Se on todella paljon. Sillä on työllistetty valtavasti alan ihmisiä plus tämän ekosysteemin kaikki nämä niin kuin, liitännäiset. Niin nyt se on poistettu. Ja mun mielestä oli tärkeä pitää puheenvuoroja ja kysyä, että kun TEMin puolella näin on katsottu parhaaksi, 1 eurolla on saatu 4 euroa takaisin. Se on siis ihan mielettömän hyvä tuottosuhde. Mm. Missä tahansa maailmassa katsottaisiin, ilman muuta laitetaan se euro siihen, kun 4 tulee takaisin. Niin musta on käsittämätöntä, että tässä tapauksessa on leikattu pois. Eli myöskin aiheutetaan siis alan ammattilaisille vähemmän töitä, joka tarkoittaa sit sitä, että he joutuu painimaan perheineen sitten taloutensa kanssa huomattavasti enemmän. Ja sitten nämä produktiot lähtee naapurimaihin, joissa tämä tuotantotuki on edelleen voimissaan. Ja me oltiin just saatu tämä tavallaan tämä kansainvälinen yhteisö huomaamaan, että tänne Suomeen kannattaa tulla esimerkiksi Lappiin tai, tai meillä on valtavasti niin kuin upeita paikkoja. Tampereellehan on tullut todella paljon erilaisia produktioita. Nyt ne jää mahdollisesti pois ensi vuonna. Niin mun mielestä tämä oli tosi tyhmä päätös. Lapsethan sanoi, että olipa tyhmää. Niin mä sanoin, että olipa tyhmää. Ja toivon kovasti, että tämä vielä muutettaisiin. Sen takia mä eilen, kun salissa tästä keskusteltiin, niin ministeri Multalaakin vähän kovisteli, mutta mä yritän kovistella aina lempeästi. Saatiinko siitä vastausta? No, vai ei? Se on nyt selvityksessä. Okay. Se on nyt selvityksessä, että kuulemma osa hallituspuolueista kovasti haluaisi, että se ei poistuisi. Ja tässä täytyy antaa siis tunnustus Grahn-Laasoselle, joka oli aikoinaan ministerinä, hän oli silloin opetusministeri, niin hän oli se, joka alulle pani tämän kyseisen tuen. Ja nyt sitten kuitenkin, kun kokoomus on pääministeripuolueen samainen tuki poistetaan, niin tämä ei ole mun mielestä loogista, vaan pitäisi tämmöiset niin kuin kultamunat, niin niistä pitäisi pitää kiinni. Kyllä. Ja tämä on mun mielestä nimenomaan se vaikeus, niin kuin tälleen uutena kansanedustajana, että kun mä kuulin tätä esimerkiksi eilen siellä salissa, niin mä en ole kuullut sitä kertaakaan aikaisemmin. Että siellä tulee niin, niin paljon semmoisia yllätyksiä, mistä sä oot silleen, ja sit kun sä niin itse köyät silleen, että ei tässä kuulosta järkevältä. Ja sitten kun sun pitäisi kuitenkin vähän niin kuin puolustella sitä niin kuin hallituksen päätöstä, niin joo, se on niin kuin jotenkin tosi vaikea tilanne itselle. Ja nyt kun sanoit nimenomaan, että yleensä ihmiset katsoo niin niiden omien valiokuntiensa tavallaan mukaisesti aiheita, eli käytännössä siis avataan vähän rautalangasta ja jos ei ihmiset ole ihan täysin tiedossa, niin siis jokainen kansanedustajahan kuuluu johonkin tai joihinkin valiokuntiin ja tavallaan niin kuin sitten niin kuin sä sanoit, niin vielä ei ole tehty mitään niin kuin varmoja budjettipäätöksiä, vaan ne menee sitten vielä käsittelyyn sinne pureskellaan kunnolla. Just näin. Ja tämä on se asia, mitä mä oon niin kuin yrittänyt kaikille sanoa, koska mä en ihan tarkkaan edes tiedä kaikesta, niin mä oon yrittänyt sanoa esimerkiksi näissä niin sosiaaliturvapäätöksissä, missä nyt näyttää, että et liikaa kasaantuu niin kuin samoille ihmisille. Ja mä oon sanonut siihen, että mä luotan siihen, että tämä prosessi kyllä pitää huolen siitä, että kukaan ei joudu niin kuin semmoiseen tilanteeseen, mistä ei pääse. Et varmasti tulee niinku heikennyksiä, mutta et kyllä ne on pakko ottaa ne niinku kaikkein vaikeimmat ja huonoimmat tavallaan päällekkäisyydet sieltä pois ja tähän prosessiin. Ja kiitos, kun kerroit tavallaan just, miten tämä kulkee, koska se tuo itsellekin semmoista niinku varmuutta, mutta kyllä tämä niinku itselläkin herättää niinku vaan tosi paljon kysymysmerkkejä. Ja mä voisin kuvitella vielä, jos olisi niinku oppositioissa ehkä vähän toisenlaisilla laseilla, niin tulisi vielä enemmän niitä kysymysmerkkejä. Joo, kyllä se näin on ja sen takia tuolla salissakin joudutaan aina välillä niin kuin puhumaan samoista asioista kerta toisensa jälkeen, koska demokratiahan toimii briljantisti silloin, kun vaikkapa hallituspuolueet tekevät esityksensä. Nyt on tämä budjettikirja, joka on tullut hallituspuolueiden voimannäyttönä siihen pöydälle. Sitten oppositio nostaa sieltä epäkohtia, mutta myös kiitoksen paikkoja esille, niin kuin salissa on nyt tehty paljon. Mutta sitten media tarttuu. Ja se toisto on sen takia tärkeää, että media huomaisi, että kiinnittäkää nyt siellä mediassakin huomiota tiettyihin asioihin. Kuten vaikkapa tämä ensiasunnon ostajien verohelpotus, joka itse mä mietin, että eihän se ole kauhean fiksua. Että kun me on haluttu tukea nimenomaan nuorten ihmisten mahdollisuutta päästä kiinni omistusasuntoon. Ja se voi olla useita tuhansia euroja nuorelle ihmiselle, joka on säästänyt monta vuotta. Ja nyt ajatellut, että hän vihdoinkin pääsee sen tekemään, niin nyt se etuus viedä, joten hän joutuu säästämään vielä enemmän. Niin se voi tuntua vähän semmoiselta niin kuin
epäoikeudenmukaiselta, mutta vielä epäoikeudenmukaisemmalta, kun sillä samalla summalla helpotetaan niiden, joilla on jo varallisuutta ennestään, heidän asuntokauppansa kuluja. Et miksi nuoret laitetaan maksamaan siitä. Ja mä toivon nyt, että aidosti hallitus harkitsisi vielä kerran, että olisiko tämä kuitenkin nyt jotenkin toisella tavalla mahdollista hoitaa. Kyllä. Joo, samassa tavallaan niin kuin laissahan nimenomaan kevennetään kokonaisuudessaan siis verotusta, varasiirtoverotusta, mutta sitten ilmeisesti vähän niin kuin kompensoidakseen niitä menetettyjä verotuloja, niin sitten poistetaan nuorilta. Nuorilta viedään tämä ensiasunnon osto. Että tavallaan niin kuin jälleen kerran tullaan siihen, että musta on niin kuin jotenkin jännä, kun tehdään erilaisia lakeja, niin melkein aina siellä on niin kuin hyvää ja huonoa. Mm. Ja sitten niin kuin joudutaan etsiä jonkunlaista kompromissia, mutta tämä on erittäin hyvä nosto. Se, mikä mua kiinnosti, kun mä sain sen, niin mä rupesin katsoa ensimmäisenä nuorten tilannetta, mihin tämäkin liittyy osaltaan, ja sitten liikuntaurheilu. Ja liikuntaurheiluhan nyt saa lisää tässä vaiheessa rahaa, mutta sekin tulee tänne Suomi liikkeelle ohjelman kautta. Muutenhan itse asiassa liikunnalta olisi tippunut rahamäärät. Ja sitten taas nuorisopuolella niin se vähenee 74-70 miljoonaa. Ja tämä vähennysmäärähän on ilmeisesti suurimmilta osin tämmöisiä niin kuin väliaikaisia tukia, mitä edellinen hallitus oli tehnyt niin kuin, osittain ainakin koronan takia, ja nyt ne vähenee sieltä. Mutta että nämä oli, että just tälleen tavalla, että ne asiat, mitkä mua kiinnosti, mihin mä haluan olla vaikuttamassa, niin mä ensin poimin niitä. Mutta tämäkin oli vaikea löytää esimerkiksi tämä nuorten niinku rahojen väheneminen, koska mä luin sitä kirjaa ja mä olin silleen, että no hetkinen, että etsivä nuorisotyö, no tuolta otetaan ton verran, mutta sitten se siirtyikin toiselle momentille ja siellä olikin yhtäkkiä niinku enemmän rahaa siihen. Ja kun mä katsoin sitä kirjaa, niin mä en ymmärtänyt, että miksi täältä mukaan otetaan, kun tässä näyttää, että se lisääntyy. Että se piti niinku ihan eri tavallaan niinku dokumenteista sitten käydä. Mähän kävin siis monella eri opposition niinku, puolelta kysymässä, että hei selittäkää tämä mulle, kun tämä kirja ei anna tätä näin, mitä te sanotte. Ja sitten tavallaan niinku mä ymmärsin sen, kun se kerrottiin toista kautta ja lopulta ministerikin vastasi tähän näin ja kertoi, että kyllä, että muun muassa etsivästä nuorisotyöstä niin kuin lähtee rahaa. Kyllä, just näin. Ja sitten jos katsotaan vaikkapa valtionosuuksien kautta, että kuinka paljon kunnat saa valtionosuuksia, niin kuntien talous, vaikkapa me espoolaisina, niin vaikka Espoon talous on ihan hyvillä kantimilla, mutta edelleen meiltä verotuloja siirtyy muualle Suomeen. No ajatellaan, että okei, että se on solidaarista, mutta sitten samaan aikaan, jos Espoo ei pysty sitten panostamaan tai ei panosta riittävällä tavalla nuorten hyvinvointiin, joka kuuluu tämä hyvinvoinnin edistäminen, se jää edelleen kaupungeille, niin jos ei sinne panosteta tarpeeksi, niin mikä se lasku on sitten myöhemmin? Ja urheilu olisi just semmoinen asia, johon kannattaisi panostaa siis niin kuin jopa ekstraa, jotta lapset ja nuoret saisi semmoisen hyvän ponnahduslaudan, terveelliset elämäntavat. Lapset ja nuorethan aina seikkailee omassa elämässään siellä täällä ja tekee virheitä ja mokia, mutta se, että annetaan heille tämmöinen niin kuin yhteisö, jonka puitteissa pystyy kuitenkin turvallisesti tekemään niitä omia Kyllä. mokia, niin se on äärimmäisen tärkeä, koska kaikilla ei ole esimerkiksi turvallista perhettä takanaan, josta voisi sitten saada sen niin kuin pohjan elämälleen. Ja tämä on myös kotouttamisessa kyllä, aivan erityisen tärkeä, kyllä. Hei. Kiitos paljon tästä keskustelusta. Kiitos, tämä oli tosi monipuolinen ja antoisa. Ja toivottavasti tekin viihdyitte tästä ja ensi viikolla mennään taas sitten uusien aiheiden pariin, joten tuppa ensi viikolla mukaan taas. Moi!